Vuosi sitten Karjalan rautateiden työntekijät järjestivät ensimmäisen kansainvälisen matkan. Juuri ennen uuden vuoden juhlia juna lähti Petroskoista Joensuuhun. Tänä vuonna uuden vuoden aaton matkaa toistetaan. Juna Petroskoista Kuopioon lähtee joulukuun 27. päivä kello 21.30. Lipun hinta on 39 euroa. Joensuun juna lähtee samaan aikaan tammikuun viidentenä päivänä. Silloin lipun hintana on 32 euroa, mikä on edellismatkoihin verrattuna halvempaa. Molemmissa junissa on yhdeksän hyttivaunua. Tullin muodollisuudet suoritetaan junassa. Tämä ei tarkoita kilpailua kuljetusalalla, vaan se on johdonmukaista työtä väestön kuljetusmahdollisuuksien parantamiseksi. Kuluvana vuonna kaikkia junassa työskenteleviä koulutettiin valtion matkustajayhtiön standardien mukaisesti. Sen lisäksi vielä ennen matkaa heitä lisäkoulutetaan tulli- ja rajavartioston edustajien voimin. Uuden vuoden juhlien aattona venäläiset lähtevät Suomeen soppailemaan. Venäjän maatalousvalvonnan elintarviketurvallisuusvirasto muistuttaa säännöistään. On sallittu tuoda 5 kiloa valmiita tuotteita tehdaspakkauksessa per henkilö. Tuotteessa on oltava valmistajan tavaramerkki. Raakojen karjataloustuotteiden tuonti Venäjän federaation alueelle on kielletty. Niinpä sallitaan vain valmiiden pakattujen elintarvikkeiden tuonti Venäjälle. Henkilökohtaisen viiden kilon normin ylittämisestä sekä raaan lihan tai kalan kuljettamisesta rajan yli sakoitetaan. Sen lisäksi elintarvikkeet on palautettava takaisin Suomeen. Aleksi Arto Rinne, Roman